Missäköhän ne muuten mahtaa nyt maleksia, kun tohon on tullut terassi tohon, tolle paikalle. Tuolla on demarit. Nyt lähdetään demariteltalle. Se on niinku... Missähän nämä muut mahtaa olla? Missäs täällä olis nyt? Mennään demariteltalle. Ketäs tää nyt on tarkka? Onks täällä ketään? Ja siellä oli esimerkiksi kaupungin. Kuka täällä on ehdolla? Moi. Onko sä ehdolla? En. Kuka, onko täällä ehdokkaita? Ei ole vielä. Pitäisikö tänne jonkun tulla? Varmaan jossain iltapäivällä. Vasta. Tulee, täällä on paikalla on Päivi Niemilainen. Haluatko joku vastailla mun kysymyksiin demarileiristä? Päivi Niemilainen tulee parkkeeraa autoa justiin tuossa. Aha, se, niin hän on ehdolla. Hän on ehdolla, kyllä. Joo. Mulla on kiperiä kysymyksiä. Hyvä. Päivi Niemelainen on ainakin yksi ehdokas. Sitten aluevaltuutettu ja hän on tuolla Lempisen Karjalainen. No niin, tuttu henkilöhän toi Lempi, niin ollaan sitä ennenkin oltu tekemisissä. Muita tässä sellaisia nyt, jotka on näitä vanhoja poliitikoita. Sitten Jussi on tässä ja Jussi on ja kaikki Sinikka on kanssa kaupunginvaltuutettu tuolla takaa. On niin paljon asioita, mistä mä en ole tyytyväinen, mutta kun se ei ole enää demariongelma, kun se on kaikkien puolueiden ongelma. On ihan samaa mieltä. Mitä mieltä sä oot tästä? No ihan perseestä. On se mikä puolue tahansa, niin ei vittu se äänestäminen ei auta hevon vittu. Ei autakaan. Joo. Mä oon kuunnellut. Missä ihan kesähtävinnässä lähdetään. Pistin maksumaan villapainoa. Olihan mä silloin demariehdokkaana. Joo. Mutta ei se silloin ollut sellaista härskiä menoa niin kuin tänä päivänä. Ja sitten kun ne ei kyllä ne herkästi huutaa sieltä ja sitten se rahan käyttö korona-aikana, niin sehän oli aivan ja siellä oli keskustelu. Terve! Terve. Mulla on tässä kamera pyörimässä, että mä nyt kyselen, mitä mun pitäisi tehdä, kun mä en ole enää tyytyväinen kenenkään niin kuin puolueiden toimintaan. Perusta puolue. Ei se ole niin helppoa. Mutta eikö se ole sitten, että menee jonkun puolueen jäseneksi ja sitten vaikuttamaan sieltä puolueen sisältöön? Miten demareissa voidaan vaikuttaa, kun sä tiedät, että mähän on ollut ehdolla, sä tiedät sen. Ihan demariehdolla. Silloin oli vielä mun mielestä SDP, niin oli vielä jollain tavalla niin kuin köyhän kansan puolesta ja näin. Ei enää tänä päivänä. Okay. Niin sä puhut siitä demokratiasta ja muuttamisesta, et liity puolueeseen ja tule muuttamaan. Sä tiedät sen itsekin, että me pidettiin silloin niitä kokouksia ja pohdittiin ryhmässä, että miten pitää homma hoitaa. Sitten jos sä oletkin eri mieltä, niin sä ootkin sitten puolueen mustalammasta, mistä heitetään pihalle. Joo, kyllä eri mielipiteet pitäisi olla sallia. Onhan demareilla nytkin seinät leveillä, katto korkealla.
Erilaisia mielipiteitä. Nyt mä oon huomannut, kun on noita eduskunnan kyselytunteja jutellut, kuunnellut tässä ja juttelut, niin demarit ja keskustalaiset ja kaikki vasemmistoliittolaiset ja vihreät, nythän ne puhuu niinku sellaista politiikkaa, minkälaista maailmanpolitiikka pitäisi tai Suomen politiikka pitäisi olla. Sitten kun päästään vallankahvaan, niin meno muuttuu. Joo. Sehän nähtiin Marinin hallituksen. No joo, kyllä. Tietysti aina se valtionhoitajuus tulee siinä ja se valtion talous. Ja sitten tietysti kun siinä on muut ulkoiset ja sisäiset kuviot, että nyt tietysti oli korona-aika ja sun muuta. Ja sitten tämä Ukrainan kuvio, niin se vaikuttaa. Tästä tultiin taas. Aika nopeat käänteet on. Mielenkiintoinen aihe. Meillä on nyt kuulemma Putinin hinnat täällä. Aha, okei. Okay. Niinhän meille joka paikassa sanotaan. Miksi hinnat nousee? Se on veli venäläisen syy. Okay. Kerro mulle sitten, miten on mahdollista. Tämä ei nyt liity siihen sun tekemään politiikkaan nyt millään tavalla, mutta kun täällä ei muita nyt vielä ole. Niin miten on mahdollista, että energiayhtiöt takoo viivan alle tulosta, jos meillä on Putinin hinnat? Kerropa mulle siihen. Se on aika. Nyt on punaisella kojulla tässä näin. Nyt pitäisi saada niinku vastaus tähän asiaan. Ei, mä en ole ihan energialan ihmisiä. Mä en siihen pysty sanoa, että mikä se tilanne on. Mutta kyllä sielläkin voittoa haetaan. Niin. Haetaan ja en tiedä, onko lonkerot sitten tuohon itäänpäin. Niin, mutta kun siinä on, katos, tämä sähkön hinta koostuu kalleimman tuotantotavan mukaan joo. Näin, niin mun mielestä se on ihan hirveä virhe. Ja tämähän on nyt sitten tietysti juontaa sieltä energialaitosten myynneistä ja sellaista, että kytellään kaikki päivän. Mutta hei, se nyt on terveydenhuoltokriisissä, niin minkä takia Krista Kiurun piti väkisin tunkeen läpi tämän? Tämä on sun ala, sä tiedät tämän. Joo, sä oot tuossa hyvinvointialueella, mikä tämä on? Siis joo, aluevaltuutus. Joo, aluevaltuutus se on. Ja no siinä tietysti olisi, että sitä monet hallitukset yritti. Ja kyllä siinä tarkoitus oli, että julkisen puolella on sitten niin kuin perustason palvelut, on sosiaalipuoli tai terveyspuolen palvelut sekä erikois, että se kynnys on niin kuin, että siinä ei ole kynnystä, että se on niin kuin ne hoitojonot, se on sujuvampaa ja se yhteistyö sujuu, kun ennen kuin oli eri organisaatio, niin siinä oli aina, että se tarkoitus siinä on, että julkinen puoli pystyisi olla niin vahva, että se hoitaa sen. Niin, mutta tähän livahti nyt ylimääräiset miljardit pyörimään. No joo, niin nyt on, että sehän ei ollut valmis vielä. Mika Karihan mulle niin kovasti sanoi, että tämä on niin hyvä juttu, että tämä on pakko tehdä, että meidän budjetit ei kestä tätä hommaa. Nyt me ollaan kalliimmissa systeemeissä pyörimässä. Joo, siis se on selvä juttu, että ihmiset elää pitempään meidän. Hoito on parempaa, lääkkeet on kehittynyt ja koko aika ihmiset vanhenee ja sitten meillä ei tule veronmaksajia tänne syntyvyys. Siitä voidaankin taas keskustella, että miksei se. Niin, eikö me ihan oikeasti pitäisi näitä hommia parantaa? Eihän tämä tälleen muutu, että tänne lampetaan ulkomaalle. Ja sen takia mä en tykkää demaripolitiikasta, enkä tykkää monesta muustakaan politiikasta, että tänne niinku roudaamalla roudataan niitä ihmisiä Afrikasta ja tuolta pitkin. Joo. Mä ymmärrän sen, että jos joku kärsii hätää tai on joku sota tai joku tämmönen konflikti jossain, että tarvitaan auttaa, niin ilman muuta pitää auttaa, jos vaan on mahdollista. Mutta ei ne saisi syödä suomalaisten asioita. Joo, ei missään nimessä. Kyllä tänne pitää tulla töitä tekemään ja maksaa niin veroja. Tämähän onkin hauska piirre, tää työtä tekemään. Mä oon osatyökykyinen. En mä voi mennä töihin, mut lähtee työkyvyttömyyseläke ja mä en tiedä, että sä mihinkään enää tänä päivänä kykene 24/7 töihin. Mutta onhan osa-aikatöitä. On. Ja sen takia on siitä rangaista. Sen takia on kaikki 300 euroa. Niin, nyt tuli se. Niin mitä järkeä siihen? Ei mitään. Se ei ole teidän käden jälkeen, mutta Mutta että sehän on ollut, että tämä työllisyys on noussut, niin osa-aikatyön markkinat on noussut. Se on tullut osa-aikatyö. Nimenomaan. Ja nyt se. Sen takia se prosentti on noussut. Kun nyt tehtiin se, että sillä ei välttämättä elä sitä osaa. Ei elä, mutta nyt lähti, tiedäksä, tukien päälle se 300 juttukin joo, pois. Niin, niin mitäpä luulet, onko täällä niitä osa-aikatyöntekijöitä? Ei ole. Tämän lain myötyksen myötä. Ne on toimeentuloturvan menot tulee kasvamaan. Niin, siis se taas nähtiin tämä kokoomusideologia. Niin, mutta ei se demari-ideologiakaan mun mielestä niin kuin ihan niin kuin kaikki kirkkaimmillaan täällä puhuttu. No tietysti se on ollut niin, että vappusataset ja mitä näitä nyt on ollut näitä. Joo, niin on joo, kylläkin. Ainahan tavoitteita, mutta se, että Ylille trapsa
kilahtaa rahaa. Mä muuten soitin yhdessä lähetyksessä herra Harakalle. Hän väitti mulle pokkana puhelimessa, ja se meni mun ulaverkkoon. Mä hänen kerron niitä, kun ei mun lain mukaan tarvitse kertoa. Niin hän väitti, että ei hän ole ikinä niin edes sanonut. Okay. Mun mielestä se on aika törkeä. Se on törkeä. Mutta ja muutenkin noi viime hallituksen, Marinin hallituksen ministerihommelitkin. En mä nyt omasta mielestäni mikään hirveä tiukka pipo ole, mutta ei mun mielestä pääministerin pitäisi olla ryppäämässä jossain. Joo. Se on sellainen pesti, se pääministerin pesti, tai ylipäätään ministerin pesti, että siinä pitäisi olla skarppina 247. Koska tahansa voi tapahtua jotain. Kyllä, kyllä, niin pitää olla. Se on totta, vaikea paikka. Se on nähty, että harva on 4 vuotta pääministeri. Niin, no, mutta tämä oli nyt tämän... feminismi nostaa päätään liikaa, koska nyt kun siellä oli nainen, mikä töppäs ja mun mielestä teki semmosia juttuja, että sieltä olisi muistetaan jotain Kanervaa tai näin, mitä näin on ollut, niin olisi pitänyt kyllä pistää pihalle. Ja mun mielestä siinä SDP teki hirveän virheen, että ylipäätään tollaista ministeriä otetaan sitä. Mun mielestä ministeristi pitäisi valkata semmonen henkilö, mikä nimenomaan tietää tästä asiasta. Olen minä. Okei, hyvä. Saanko tähän laittaa rollapin? Saa, kun saatte vaan tässä tuulee hirveästi, että laittakaa se johonkin kiinni sillä lailla. Eli aina narua tarvitaan, niinpä. Joo, jonne. Mihin sä suosittelisit? Toi telttakin on tuohonkin tolppaan kiinnitetty. Jatketaas kohta. Hyvää päivää, te ootte ehdokkaana. Hyvää päivää, olen. Teillä on nyt kova halu päästä tänne Euroopan parlamenttiin. Miksi sieltä tulee jatkuvasti semmosia päätöksiä, mitkä maksaa Suomelle ihan älyttömästi? No siis realistisesti tulee sen takia, että Suomi on pieni maa ja silloin kun on pieni maa, niin sinne pitää lähettää suhteellisesti ottaen äärimmäisen kovia meppejä, jolta vaaditaan se, että pitää olla rohkea, pitää olla hyvä kielitaito. Jolloin, koska se vaikutustyöhän tehdään siellä etukäteen, että se, mennään Saksan mepille, isomman mepille sanomaan, että me tarvitaan Suomessa tätä. Ajatellaan nyt vaikka mun erityisaluetta, mä haluan suojella Suomen puhtaat järvivedet vaikkapa. Sitten pitää mennä Saksan mepille sanomaan, että meillä on nyt tämä asia, joka on meille tosi tärkeä ja nyt sä autat mua tässä ja sitten mä autan sua toisessa asiassa. Yksitellen käydään puhumassa meidän asiasta. Sillain se vaikuttaminen tapahtuu siellä. Eli sä kysyt, että miksi tulee semmoisia päätöksiä? Kuten tämä korkkijuttu. Tekee linjastonmuutoksiin 100 miljoonaa hyväslykössä, ellei enemmän. No siinä. Ajokorttiasetukset. Ihmisten pitää rampata ajokorttia uusimmassa kaukemman ajon jälkeen. Ammattiliikenteeseen käsittääkseni on tullut EU:sta myös nämä tietyt vaatimukset. Jos meillä on joku tyyppi, mikä on ajanut 30 vuotta rekkaa, niin ei se kyllä enää se turvallisuus siitä parane, vaikka se istuisi monta päivää siellä bussissa. Sieltähän muuten tuli ammattiliikenteestä esimerkiksi se, että Suomessakin saa olla nämä pitkät. Joo, se on hyvä juttu. Tulee siis, sieltä hyvääkin, kyllä mä sen myönnän. Mutta esimerkiksi tämä pullonkorkki-asia. Siinähän on kaksi puolta. Että ainahan voi puhua niin kuin lööperiä tai sitten voi puhua totta. Pullonkorkki-asiahan on ihan, siellähän on siis hyvä se perusajatus, joka on luonnon säästäminen. Se on se hyvä perusajatus. Mutta sitten se kohta, että miksi ei tätä Suomen pullonpalautusjärjestelmää, joka toimii hyvin, niin miksi sitä ei otettu siinä siksi, mitä ajetaan? Siksi, että ne vallanhenkilöt, mitkä edustaa Suomea, ei pitänyt tarpeeksi kovaa möykätä. Se on se juttu. Ja semmoiset täytyy etukäteen lomata niille mepeille. Nyt pitää lomata sitten takakäteen, että meille Suomeen jää mahdollisuus pitää sitä hyvin toimivaa järjestelmää. Se on jo myöhäistä siitä. Sehän on se, siinähän on vielä mahdollisuus vaikuttaa siihen asiaan, koska siis onhan se täysin järjetöntä, että meille tulisi nyt joku muu systeemi, kun meillä on hyvä ja toimiva systeemi. Suurin osa tulee jo kiertoa takaisin uudestaan. Tulee nimenomaan. Mulla on 2 ravintolaa, mä tiedän, palpajärjestelmästä jotain. Mutta se on ihan hyvä systeemi. Joo, kyllä. Eli tää on se, sinne ihmiset saa äänestää, ketä haluaa. Jokainen äänestää oman halunsa mukaan, mutta sinne pitää äänestää ihmisiä, joilla on kielitaitoa ja jotka on rohkeita. Mutta eikö siellä ole tulkit tarvittaessa? Eihän ne tulkit lähde, jos
mä lähden sinne ranskalaisen mepin kanssa keskustelemaan lounalle, eihän siellä mikään tulkki. Se ei, joo, se on vaikeampaa. Ja se on se vaikutustapa. Pyydetään, lähdetään viinille, lähdetään kahville, lähdetään lounaalle, istutaan aamiaiselle. Siellä on meppikahvila erikseen, jossa mepit kokoontuu. Mennään sanoa, hei, meillä on Suomessa tämä tärkeä asia. Mulla on tämä Saimaa, mä haluan tehdä Saimaa-direktiivin, pelastaa Suomen vedet. Haetaan se tuki kahden keskisessä keskustelussa. Niin se toimii. Ei yhtään seinäruusua sinne. Joo, mutta liian tiukalle vähän vedetään ihmisten oleminen ja eläminen niin kuin juurikin näillä direktiiveillä. Esimerkiksi tämä energiadirektiivi, missä pitää remontoida taloyhtiöstä kaiket vesimittareet, pitää ruveta laittaa. Mun lähestymiskanta olisi sellainen maanläheinen, että luonnollisen siirtymän kautta. No siis EU:ssahan on se ongelma, että siellä pitäisi olla, kun mehän ollaan hyvin erityislaatuinen. Me ollaan vähän erilaisessa paikassa. Meillä on erityislaatuiset puhtaat vedet on yksi asia. Meillä on erityislaatuinen ilmasto. Me ollaan erityislaatuisesti pussin perällä. Meillä on erityislaatuinen maatalous. Meillä on monta erityislaatuista asiaa. Ja se on se EU:n ongelma, että pitäisi ottaa enemmän huomioon näitä tällaisia nyansseja, koska me ollaan kuitenkin todella monessa asiassa edelläkävijä, koska me ollaan niin hyvä ja niin kehittynyt maa ja meillä on hyvä koulutusaste ja hyvät koulut. No, jos sä pääset läpi, niin tää kaiketi on demokratia. Eli kysymys oli? Kysymys oli se, että kun kaikissa puolueissa on nyt se ryhmäkuri. Kyllä. Myöskin siellä Euroopan parlamentissa, käsittääkseni. Ja, jos se on vähän erilainen. Joo, mutta jos meille tulee, juurikin jos sulle on Saimaan vedet tärkeitä, mikä on varmasti kyllä kaikille suomalaisillekin tärkeitä, niin jos ryhmä on eri mieltä jostain asian toteuttamisesta, niin sä voit vaan purra hammasta ja todeta, että ei tää nyt tälleen saisi mennä. Ei, kun mä äänestän ryhmää vastaan. Sit sut erotetaan. Ei eroteta. Sehän toimii niin, että meillä on esimerkiksi hyvä esimerkki kokoomuksen Sirpa Pietikäinen, joka on hyvin vihreä näissä vihreissä kysymyksissä. Niin. Ja Sirpahan äänestää koko ajan EPP-ryhmää vastaan, eikä Sirpa ole mihinkään erotettu. No. Eli siis Euroopan parlamentti ei toimi ihan noin niin kuin sä kuvasit. Eduskunta toimii, valitettavasti. Mutta mä en olekaan kansanedustaja, enkä kansanedustajaksi pyrkimässä. Eli siellä Elinin Sari äänestää kuule sen just sen omat Saimaan direktiivinsä mukaisesti. Vähän tulee. Hei, mä kyselen vähän muiltakin vielä jotain onnea matkaa. Kiitos. Ja katsotaan mitä tuleman pitää. Katsotaan. Kiitos. Kiitos. Videoita. Siis mikä on villi? Kuka mulle vastaa kysymyksiin? No mä voin vastata, mutta siinä on se vaara sitä, että niitä käytetään niin joku edelleen. Ei ennakkosensuuri ole periaatteessa olemassa missään muuallakaan. Ja jos tähän tulee joku yleisradio. Tämä on tätä ikuisuuspolitiikkaa tämän SDPn kanssa, että kun lähdetään kyselemään, niin vastataan ja perustellaan, että ei voi sanoa mitään, kun käytetään väärin. Somessahan käytetään väärin kaikkea, koska siellä on se tekoäly. Joo, voin luennoida tästä, jos haluat, mutta mulla ei nyt aikaa kuunnella. Kiitos. Sulla ei ole aikaa kuunnella. Eihän SDP ole perkele aikaa kuunnella. On tää kyllä helvetti oikeasti ihme jengi. No. Demareet ei tuu vastauksia, eikä sinne tarvi sitten mitään ääniäkään kantaa kenenkään. En tiedä, kyllä tää ihmeellistä politiikkaa on. Ei ne halua vastata. Nää on ehdolla täällä, mut ne ei halua vastata. Eikö oo mielenkiintoinen yhtälö?